Marja täällä, hei. Mitä sinne kuuluu? Minä olen täällä Lahdessa ja minä soitan puhelimella sinulle sinne. Minä olen täällä ja minä soitan sinne. Sinä olet siellä. Onko siellä Sotkamossa kylmä tänään? Onko siellä kylmä tänään? Mitä sinne kuuluu? Mitä sinne kuuluu? Marja täällä, hei. Mitä sinne kuuluu? Mä olen täällä. Mitä sinne kuuluu? Soitan sinulle, mitä sinne kuuluu. Onko siellä kylmä tänään? Onko siellä kylmä tänään? Mitä sinne kuuluu? Onko siellä kylmä? Täällä Lahdessa on tänään -8 astetta pakkasta. On aika ihana talvinen sää. On paljon lunta. Täällä Lahdessa. Oletko sä siellä Sotkamossa? Oletko sä siellä jo? Mä olen täällä Lahdessa. Millä sä menit sinne Sotkamoon? Millä sä menit sinne Sotkamoon? Mihin aikaan olitte perillä siellä? Milloin matka loppui? Mihin aikaan matka loppui? Mihin aikaan olitte siellä Sotkamossa? Oli tosi kiva nähdä siellä Helsingissä lauantaina. Oli tosi kiva nähdä siellä Helsingissä lauantaina. Oliko siellä Helsingissä mukava loma? Oli ihanaa tulla sinne tapaamaan sinua. Oli ihanaa tulla sinne tapaamaan sinua. Voisimme tavata siellä. Voisimme tavata siellä toisenkin kerran joskus. Eikö? Voisimme tavata siellä Helsingissä toisen kerran. Mutta mihin aikaan te lähditte sieltä Helsingistä pois Sotkamoon? Mihin aikaan te lähditte sieltä Helsingistä pois? Mihin aikaan te tulitte sieltä Helsingistä sinne Sotkamoon? Mihin aikaan te tulitte mistä sieltä Helsingistä mihin Sotkamoon? Minä olin myös siellä Helsingissä, mutta tulin sieltä Helsingistä tänne Lahteen lauantaina iltapäivällä. Minä olen nyt Lahdessa, minä tulin sieltä
Helsingistä tänne Lahteen lauantaina iltapäivällä. Tervetuloa tänne Lahteen joskus. Tervetuloa Lahteen. Sieltä Sotkamosta voitte mennä ensin sinne Helsinkiin ja sitten sieltä Helsingistä voitte tulla tänne Lahteen. Minä asun täällä Lahdessa. Tervetuloa tänne Lahteen. Täällä voitte olla yötä ja jatkaa sitten matkaa. Täällä Lahdessa voitte olla yötä ja sitten jatkaa matkaa. Hei hei! Paljon terveisiä sinne Sotkamoon täältä Lahdesta. Paljon terveisiä täältä Lahdesta sinne Sotkamoon. Milloin sinä tulet tänne? Milloin sinä tulet tänne? Voi voi, ehkä joskus minä voin tulla sinne Sotkamoon myös. Sinne Sotkamoon. Sinne on aika monta kilometriä. Sinne on aika pitkä matka. Nyt me olemme täällä kotona. Tämä on täällä Lahdessa ja täällä kotona. Nyt me olemme täällä kotona. Milloin tulee täällä, täältä tänne? Olen täällä, menen pois täältä, tulen tänne. Minä olen tässä, menen tästä, tulen tähän minun työpöydän ääreen. Tuolla ulkona on lunta. Minä menen tuonne ulos. Minä näen, menen tuonne ulos. Ja tulen tuolta ulkoa tänne sisälle. Ja viikonloppuna menin sinne Helsinkiin. Se on vähän kaukana, sinne Helsinkiin. Olin siellä ja tulin sieltä pois tänne. Missä sinä olet nyt? Mihin sinä menet? Mistä sinä tulet? Oletko siellä kotona nyt? Missä sinä olet?